No se kyllä kuulostaakin yhteistä harrastamista. Niin. Minkälainen suhde sulla on ollut liikuntaan? Minkälaista roolia liikunta on näytellyt sun elämässä aikaisemmin? No oikeastaan nyt tässä aikuisiässä niin ei ole ollut isompaa roolia, että en ole aktiivisesti harrastanut mitään. Silloin nuorempana niin olin aktiiviurheilija. Ai. Mutta sitten kun perhe perustettiin niin ja lapset tuli, niin sit se on jäänyt. Joo. Jos sä mietit ittees liikkujana, niin nekin liikunnat, mitä nyt kuitenkin sieltä löytyy vähän golfia ja jonkun verran kävelyä ja joskus kuntosalia, niin mikä on sun mielestä sun vahvuus kuitenkin liikkujana? Olipa vaikea kysymys. Vahvuus. Niin. Kun ei oikein itse osaat siihen vastata. Että ehkä se on sitten kumminkin sellainen, että saa toisten seurassa olla ja vuorovaikutuksessa. Ja en oikein osaa tarkentaa. Mutta tulkitsenko sua oikein, että sen liikkumisen semmoinen sosiaalinen puoli on sinulla aika tärkeä? On joo, kyllä. Se mitä siitä saa niin kun vuorovaikutusta, keskustelua ja tämän tyyppistä. Joo. Miten sä itse toivoisit, mikä olisi semmoinen ihannetila tässä sun liikkumisessa? Että minkälaisia asioita pitäisi tapahtua, että sä pääsisit semmoiseen pisteeseen, mitä sä itse toivoisit? No, ehkä mun pitäisi tehdä itselleni lukujärjestys, mihinkä mä olisin merkannut päivät, jolloin mä käyn kuntosalilla. Joo. Päivät, jolloin vois vaikka kesällä golfata. Joo. Tai sitten ne vois olla eri viikoilla tai jotenkin. Ja talvella voisin yrittää liittyä tuohon vesijumpparyhmään, kun se tuntuisi myös semmoiselta kivalta harrastukselta. Joo. Että kyllä niitä tavoitteita niin kun on itselläni, mutta ja löytyy varmaan myöskin sellaisia mukavia liikuntamuotoja, jotka tuntuisi mukavilta. Niin. Mutta toihan on tosi hyvä idea toi tommonen kalenterin teko, että se on monet muutkin sanonut sitä, että tavallaan kun ne on ylhäällä, niin se tuntuu siltä, että se, ja sit siinä tavallaan näkee heti ne, kuinka paljon on, että toihan kuulostaa tosi hyvältä idealta tommonen. Joo, mä tarvisin jotakin sellaista tukea kyllä, että kun toi arjessa eläminen, oleminen on haasteellista, kun mulla on niitä mielenterveysongelmia, niin silloin se esimerkiksi se kalenterin tuki, tai sitten tietysti vielä parempi olisi, jos se olisi joku, joka tulisi hakemaan kävelylenkille tai harrastuksiin. Et siinä mielessä niin tuo tyttären kun hän houkuttelee minua golfkentälle, niin se on ollut hyvä asia. Et silloinkin kun on ollut huono päivä, niin on ehkä tullut lähettyä, kun hän on aika sitkeä. Hyvä. Niin se semmoinen tuki niin olisi tosi tarpeellista. Oletko sä koskaan selvittänyt tai onko joku selvittänyt semmoisia tahoja, joiden kautta voisi saada tämän tyyppistä tukea? Kun näen, että selvästi semmoinen liikuntakipinä sinussa on ja halu liikkua, niin mietin, että oletko koskaan selvittänyt semmoista henkilöä, joka voisi olla tämän tyyppinen tuki sinulle? No en ole selvittänyt, mutta olen joskus lehdestä lukenut, että on tämmöisiä liikuntakavereita. Just. Niin, mutta en ole kysynyt, että onko paikkakunnalla, jossa asun, että onko siellä, taikka että mistä heihin saisi yhteyden. Mutta kun asun itsekseni, niin juuri koen sen, että se tuki olisi tosi tarpeellista. Joo. Kun mullekin nyt kuulostaa tästä, että kuitenkin sillä tavalla niin kun niitä paikkoja löytyy aika kivasti, on jonkun verran lähipiirissä niitä houkuttelijoita ja selvästi se halukkuushan sieltä löytyy. Sinusta oikein huokuu semmoinen, että kyllä intoa olisi. Kiva kuulla. Niin jotenkin
mäkin tässä nyt kuulen, että se semmoinen niin kuin tukihenkilön löytäminen, Niin. onko se joku semmoinen asia, mitä mieluiten lähtisi niin kuin itse selvittämään, vai kaipaisitko siihen selvittämiseen jo apua? No melkein toivoisin, että siihen selvittämiseen olisi apua, että olisi paljon helpompi, kun olisi puhelinnumero, mihinkä ottaa yhteyttä tai tieto siitä, että tällaisia on paikkakunnalla. Joo. Niin se kuulostaisi tosi hyvältä. Se saattaisi olla juuri se kynnys, Niin. mikä auttaisi mua sitten niin kuin sen liikunnan lisäämisessä. Mitäs sä tuumaisit, jos me lähdetään tällä kerralla siitä liikkeelle, että lähdetään yhdessä vähän kartuttamaan tämmöisiä vaihtoehtoja, että minkälainen taho se voisi olla, ja sitten mietitään jatkostepit sit sen perusteella, ketä me tuolta nyt löydetään. Tiedän, että tämmöisiä tahoja on, niin lähdettäisikö me siitä liikkeelle? Kuulostaa tosi mukavalta, Joo, hyvältä. hyvä. Lähdetään katsomaan. Kiitoksia.